Ajattelutavan muutos, avaus parempaan elämään. Me kaikki tiedämme, että elämä ei ole aina helppoa. Se voi tuntua raskaalta, erityisesti silloin, kun kohtaamme haasteita, jotka vievät voimat ja uskon itseemme. Mutta onko koskaan tullut mieleesi, että suurin esteemme ei ole ulkoiset olosuhteet, vaan oma ajattelutapamme? Se, miten näemme itsemme, elämämme ja tulevaisuutemme, on avain kaikkeen. Ajattelutapa on kuin linssi, jonka läpi katselemme maailmaa. Jos linssi on sumea, hämärä ja täynnä negatiivisuutta, maailma näyttää synkältä ja toivottomalta. Mutta kun otamme vastuullisesti omasta ajattelustamme ja muokkaamme sitä, voimme kirkastaa näkemystämme. Ajattelutapa ei ole vain reaktiota maailmaan, se on valinta. Se on valinta nähdä haasteet mahdollisuuksina, epäonnistumiset oppimiskokemuksina ja jokainen askel matkan varrella osana kasvua. Ajattelutavan muutos ei ole helppoa. Se vaatii rohkeutta katsoa itseään ja omia uskomuksiaan silmiin ja tiedostaa, että on jotain, joka voi muuttua. Mutta tiedätkö, mikä on kauneinta tässä kaikessa? Sinulla on valta muuttaa sitä. Se ei ole kiinni muista ihmisistä, tilanteista tai ympäristöstä, vaan se on sisälläsi. Kyse on siitä, että valitset joka päivä nähdä itsesi parempana versiona. Ajattele tätä. Jos ajattelet, että et pysty johonkin, silloin et pysty. Mutta jos muutat ajatteluasi ja alat uskoa, että pystyt, silloin kaikki on mahdollista. Ajattelutavan muutos on matka, ei määräpaikka. Se ei tapahdu yhdessä yössä, mutta joka päivä, kun teet tietoisen päätöksen valita positiivinen näkökulma, se vie sinua lähemmäs parempaa tulevaisuutta. Ota vastaan epäonnistumiset ja esteet, koska ne ovat vain tilaisuuksia kasvaa. Elämä ei koskaan ole täydellistä, mutta ajattelutapasi voi olla. Aloita tänään. Pieni askel, suuri muutos. Se on sinun valintasi. Sinä voit muuttaa ajattelutapasi ja se muuttaa koko elämäsi.